Terve. Juomatestissä täällä olisi pian herkut, mansikki, sillijuoma. Ei sanota mitään hiljaa, mutta ei se mitään. Otetaan siitä auki. Sanotaan, että sekoitus, laimennussuositus, 1:1:4, mutta kokeillaan nyt ensiksi ilman mitään lantraamisia. No, tuleehan kortti pois sieltä. Noin. Aika hyvä, semmonen mansikki tuoksaus, jos katsotaan kunnolla vähän. Vatkata. No niin, ja maistamaan. Oikein hyvä mansikki tuoksu, mutta kyllä tää varmaan olisi syytä lantrata veteen, niin minä tässä otin vettä mukiin, niin pistetäänpä sinne noin suurin piirtein suositusten mukaan ja vähän pyöräytetään tuosta sormella, kun mulla ei tässä nyt ei lusikkaa ole. Joo, sitten maistamaan. Joo, tähän vähän vahvempaa tästä tehdä. Oikein hyvä tuommoinen mansikin maku siellä. Pieni sillivuote tulee, mutta se on hyvin, hyvin mieto. Että niin. Tämähän on oikein hyvän makuista mehua. Arvonnaksi voisin antaa tälle 4/5. Noin, niin mukavat päivät. Se on morjes.